F1.25 Hamilton mestariksi jatkuu, eli kakkoskuskiura. Tämä on minisarja, 10 kisaa. Nyt mennään 3. kisaa Jeddaan. Tavoite on Hamiltonille se 8. mestaruus, kakkoskuskina Bottaksena. Jeesi Hamiltonia siinä. Ferrarilla ei tällä hetkellä ole voittoa. Hamilton on 30 pistettä Verstappenista. Me ollaan tallipisteessä 3. Mutta koska tämä on minisarja, 10 kisaa, asiat voi muuttua aika nopeasti. Toivotaan, että tänään muuttuu. Tarvittaisiin hyvä sija, mieluiten Hamiltonille voitto. Jedda on yleensä näissä kun mä oon pelannut näitä kareereja, niin ollut ihan hyvä rata mulle. Niin mä odotan, että vauhtia pitäisi olla. Mä laskin kanssa vaikeustasoa 105-104. Viime kisassa oli aika hyvä Japanissa. Oltiin kakkosenkin kisassa, jossain vaiheessa voitettiin Hamilton aika-ajoissa. Mutta musta tuntuu, että just ehkä se 10 vielä, kun sais jeesiä tietokoneeseen verrattuna, niin se on hyvä. Meillä on jotain upgradejakin nyt tullut. Rear downforce ei ole mennyt läpi, mutta engine power, eli lisää poweria suorille, moottorin lisää poweria. Tää on tosi hyvä. Tässä näkyy nämä tallit, että kello on paras auto. Meillä on tällä hetkellä 4. ihan tasoissa Mersun kanssa. Perhana. Vähän pitäisi saada Red Bullia ja McLarenia kiinni. Red Bullilla on tällä hetkellä paras auto. Ei ole tällä hetkellä niin realistista, mutta kuitenkin Verstappen on voittanut molemmat kisat, että siltähän se on näyttänytkin. Ei saada Jeddassa, se nyt ei varmaan yllätys kellekään. Eli 0 sadekisaa vielä tähän asti. Ja sitten tosiaan eka on treenit, sitten on aika-ajot ja eka mennä treeneihin. Treeneissä niin kuin aina 3 tämmöistä haastetta, mitä pitää saada läpi, niin saa pisteitä, millä voi kehittää autoa. Tää track acclimation on aina tää, minkä mä vedän ekana, eli radan opettelu. Tää on ihan sairasta, että täällä katurännissä tämmöisillä vauheilla ajetaan IRL-formulaa. Mun mielestä tää on formuloiden vaarallisen rata, Henkka. Mutta tää on kuitenkin niinku hauska ajettava. Täällä on niin paljon niinku, mä mietin IRL, kun sä meet tätä. Täällä on niin paljon tämmösiä sokkomutkia ja sit niinku seiniä joka paikassa. Ja nää vauhit on kuitenkin aika kovia. Niin. Vähän on tässä jarruttamisessa nyt vaikeuksia. Selkeästi tosi yliohjaava tää mun setappikin. Mun pitää varmaan ihan pikkasen takasiipeä nostaa, että on helpompi ajettava. Mut mä sain tän läpi. Okei, sitten on kisastrategia tai renkaiden hallinta. Renkaiden hallinnassa pitää ajaa vähän hiljempaa, niin mennään sinne vaikka. Nyt ne on tietenkin aika kylmät vielä, kun... Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay. Se on se Jeddon katurata. Ei herra jestas. Flashbackkeihän me ei oteta, siis... Okei. No ei mitään, tätä sattuu. Seuraava sessio. Tulokas kuski, niin virheitä tulee. Toi on kyllä vaikea. Toi on yksi vaikeimmista mutkista mulle koko formuloissa. Tuossa on kuitenkin aika kovaa vetää, mutta... Ferrari ei ole kyllä tyytyväinen. Tulokas kuski, niin pari autoa on mennyt jo tällä kaudella hajalle. Mitä 3 kertaa oltu seinässä ja 3. kisaviikonloppu vastaan. Että tulee kallis lasku. Formuloissa on se cost cap, eli tiimit ei saa käyttää kuin X määrä rahaa per kausi. Niin eihän Ferrari pysty kehittämään niiden autoa, kun kaikki rahat menee mun autojen korjaamiseen. Ui vitsi, kun mä luen chattia. Ei saakeli. No mä saan tän kyllä läpi siltä. Mind that front wing. It's gonna need replacing if it takes too much damage. Ton takia kisas ei saa lukea kuin suorilla chattia. Toi oli raffi. No mut mä sain tän läpi siltä. Voidaan heti käydä vaihtaa toi siipi. Eli race strategy. Lähdetään kokeilemaan. Ei Pustinenkaan ollut mitään Bambiin verrattuna. Noniin, saiks tän läpi? Vieltä ainakin käskee mun test completed. Noniin, okei. Yes. We're about to set the grid for the Saudi Arabian Grand Prix. Yes, it's qualifying. Aika ajojen aika. Tästä setappi Jedda 2. Mä voin vielä näyttää tän. Eli mä laittaisin time trialista nopeimman setupin, mutta mä tein tähän omiin muutoksia. Enemmän takasiipeä, jotta auto on vähän stabiilimpi. Sitten mä vaihoin transmissionia vähän enemmän keskelle. Nämä oli jotkut näistä settingeistä ihan maksimissa. Niin vähän tasaisempi. En tiedä, vaikuttaa kai ilmeisesti rengaskulumaan ja vähän ajettavuuteen. Ja takarenkaat on itse asiassa ihan pikkasen kuumentunut verrattuna noihin eturenkaisiin, niin mä nostan vähän sitäkin. Jes, aikaa on se vajaa 18 minuuttia ja siinä kerkee vetämään 3 aikaa jo kierrosta. Mennään ajaa ensin ja ensimmäinen ja... Niin kuin aina ensimmäisellä kierroksella, kunhan saadaan aika. Semmonen niin sanottu banker-läppi, pankkikierros, mistä on hyvä lähteä sit rakentaa. Lähdetään linjalta. Kato, mä saan Oconista vielä imuavu.
Eikä se nyt lähde kierrokselle, se muuten blokkaa mua. Ei jum. Okei, nyt on huono paikka lähteä ekalle kierrokselle. Okei, no jes, Okon väistää itse asiassa, loistava. Noniin, eka kierros. Banker lap, pankkikierros. Hienosti meni ekat mut. Okay, that's P19, P19. Mitä sä nyt Inssi huudat, kun en mä ajanut kierrostakaan vielä, totta kai mä oon viimeinen. Ja purppura eka sektori. Vähän aikaisin käänsin sisään. Ei nyt ihan vauhti pysynyt niinku halusin. Tos turhaan pudotin neloselle, tos pitää toi vitonen vaan. Auto rullaa vähän paremmalla vauhdilla. Tää on vitonen, all day, every day. Hienosti ja käytetään koko rata. Aika hyvä. Vitonen. Tää on ollut hyvä kierros. Tää on ollut todella hyvä eka kierros. Ei mitään isoja virheitä missään nimessä. Aika cleani ollut. Myöhäinen kääntö sisään. Pikkasen meni ehkä. Ei nyt ihan ollut ideaali, mutta ihan ok kuitenkin. Tää oli hyvä kierros. Todella hyvä ensimmäinen kierros. Mä oon tyytyväinen tähän. Mihin mä menin? Hamiltonin taakse. 20 Hamiltonin taakse kakkoseksi. Noni. Hyvä eka kierros. Mä tykkään tästä. Ja Hamiltonilläkin on kyytiä. Mä luulen, että Ferrarilla on kyytiä jeddas. Uusi moottori upgrade, niin tuottaa tulosta. Kattokaa nyt. Hamilton 1, Tammepää 2. Just sen järjestyksessä, missä pitääkin. Mut nyt alkaa toinen kierros. Otetaan hyvä linja täältä, saadaan maksimivauhdit suoralle. Näin. Ja sitten toinen kierros. Ai kun nyt meni syvälle tää jarrutus. Mut ei paha, ei itse asiassa menetetty. Me itse asiassa voitettiin vaan. Ehkä tohon pitää just hyökkää tolleen aggressiivisemmin. Toi meni hyvin. Sit vaan vauhti. Vitosen rullaa tää kaasupohjaa kutoselle. Näin. Pikku nosto, ai kun jäätiin kanttareen päälle. Se kierros meni siinä. Perhana. No rupes huomaamaan, mä rupesin ottaa vähän enemmän riskiä, niin kyllä se sit näkyy sit virheessä heti. Mut hei, viimeiselle kierrokselle mentäessä mielenkiintoinen top 5. Hamilton 1, Tsunoda 3, Ocon 4, Alonso 5. Ei näy MM-sarjan johtaja Verstappenia, ei näy McLareneita. Niillä on ilmeisesti eka kierros mennyt pilalle. Aithan vetää aina vaan 2 kierrosta aikaa jossain. Viimeinen kierros. Kaikki tai ei mitään. Tällä hetkellä ollaan toisena, mutta kaikkihan tulee parantaa tietenkin vielä. Nyt hana. Gasly on ulkona. Onko seinässä? Onko punaiset liput? Ei kai. Tästä lähtee. Keltaiset liput ekalla sektorilla. Nyt oli täydellinen. Jarrutettiin myöhään, mutta pidettiin hyvä linja. Aivan loistava eka mutka. Ihan superhyvä. 10 edellä. Parasta aikaa. Kiitos subista. Kapon kohta, nyt on full focus. Nyt ei mennä kanttareen päälle tässä. Nyt pudotetaan vitoselle taas oli. Kaasupohjasta pikkasen on irti auto, mutta ei se haittaa. 20 ollaan edellä. Enemmän riskiä nyt otet. 30 edellä ja purppura. Joku meni kärkeen, nyt ei kärkeä katsoa. Tiukka linja tästä ja avataan aikaisin ratti. Päästään ulkolinja hienosti. Purppura satelee. Kanttareen päältä. Pikkasen no mennään ihan seiniin hipoi. 60 edellä. Nyt on hullu kierros tulossa. Tänään vitosella. Hieno. Ja tosta seinä. Maksimimitat radasta irti. Just näin. 70 edellä. Onks tää paalukierros? Vähän menee ehkä leveäksi. Aika hyvin pidetti. Pikkasen auto irti. Vähän seinää hipoja, mutta se kuuluu asiaan. Siipi auki. Vähän vikasektori huonos aika. Fantastic, you've got pole position. Come on! Iso paalu. Nyt oli hullukia. Nyt mentiin limitillä. Vähän oli auto irti, mutta niinhän se kuuluu ollakin. Terve! Ai että tuli hyvä fiilis. Oli kyllä paras aika jo kierros tähän asti tähän sarjaan. 10-1 tiukkaa oli. Ja Hamiltonkin. Voitettiin 1,5 Hamilton 4. Ai että. Come on, Verstappen 5. Hamilton. Nyt pitäisi saada Hamilton vaan ton Russell ja Tsunoda edelle tässä lähdössä. On muuten epärealistinen peli, kun Tsunoda on toisena. Mutta Red Bullilla on paras auto tässä. McLaren Norris 6. Ja missä on Piastri vasta 10. Aivan loistavaa aikaa ja pienet erot. Olen kyllä tyytyväinen mun kierrokseen. Totta kai nyt siellä niinku ihan jollain parhaalla kierroksella niin olisi varmaan joku 20 vielä saanut, mutta kyllä me aika limitillä mentiin. Ehkä vähän tuli puskista, mutta kyllähän tässä on tämmönen hyvä flow ollut koko aika ja se eka aika jo kierros antoi kuitenkin ihan hyvää kuvaa.
take a quick Näytä look se at the starting grid gridi. lineup Kuka for siellä on today's paalulla? race. Onko Tammenpää? Iceman lines up on pole Ai, position. ai, ai, ai. Yuki Tsunoda completes the front row. Mikäköhän on Looking meidän down the taku, rest koska of the Hamilton on grid, nelosena. we have Russell, Mutta pitää tietenkin, että tässä on 2 autoa välissä, niin mä luulen, että alkuun pitää kyllä aika and omaa Norris. kisaa ajaa ja pitää huolen, että me Sainz, pidetään toi kärki. Ocon, Ja ruveta kontrolloimaan kisaa, mutta Fernando Alonso and totta kai me Oscar nyt halutaan Piastri. auttaa tuota Hamiltonia. Mikä on kisan taktiikka? Medium hardi. Olisi 2 stopin tai sitten 1 stopin medium hardi. Mä luulen, että tämmönen perus, me ollaan nyt kärjes. Me ei tarvii niinku liikaa nyt sekoilla. Ihan medium hardi. Yritetään pitää kärjes. Yritetään päästä kärjes ekalle pitstopille, ottaa no hardit siitä. Ei haluta, että kukaan undercuttaa meitä, niin ei missään nimessä haluta laittaa hardeja nyt. Niin, ei kun peliä, formation läppi ja sitten uran eka paalu. Jännitys tiivistyy. Gridillä on menossa ja Tsunoda tulee läpi. Hyvä parkki tähän. Siitä se kaikki lähtee. Vähän tänne sisäpuolelle tää auto. On hyvä parkki. Noniin, come on boys. Sit lähtee. 5 valoa. Ja siitä lähtee. Nyt sama startti kuin Japanissa. Aika hyvin. Hyvä. Pidetään se reilusti ykköspaikka. Eka mutka. Loistava. Monessa Hamilton. Verstappen. Ei voi Verstappen tulla Hamilton ohi nyt. Kävi jo tossa edellä. Verstappen johtaa MM-sarjaa. Hamilton on pakko saada enemmän pisteitä tänään kuin Verstappen. Mä käytin huonosti tätä patteria Japanissa, että mulla oli aika nopeasti yhtäkkiä 20% patteria ja sit suorilla kaikki pääsi DRS ohi. Niin nyt mä päästän säästää tätä patteria. Ei mun tarvitse käyttääkään kuin mä eka. Miksi mä käyttäisin sitä? Ihan turhaan mä käytän sitä. Russell noussut toiseksi, Tsunoda ohi. Ja Verstappen 4. Hamilton, hei! Onks Hamilton ihan washed? Oikeesti. 40-vuotiaan mittarissa. Mä yritän pelaa sillä täällä mestaruutta, mutta ei riitä. Tallikaveri on paalulla ja Hamilton lähtee nelosruudusta ja menettää Verstappenille sijaan. Onko siellä sitä samaa dogia enää kuin ennen? En tiedä. Hyvä linja. En mä käytä sitä overtakea, ei mulla ole mitään tarvetta. Mä oon eka, mä en halua kuluttaa sitä patteria turhaan. Mut toisaalta, hei, Russell oli sekunnin päässä. Me saadaan kyllä... Mä käytän overtakea, niin Russell ei saa DRS. Se olisi kyllä varmaa. Mut siinä on se riski, että sit jos mä teen sen ratkaisun, että mä rupean käyttämään mun patteria nyt, niin sit se olisi parasta, että Russell... Että mä saan sen yli sekunnin tähän Russelliin. 1.1 Russelliin. Joo, mä käytän sen verran patteria, että Russell ei saa DRS auki. Sehän on jeesi mun kisaa ihan törkeästi. Ne on taistellut tosta Tsunodankaan hyvin, niin... Mä oon päässyt pikkasen karkuun tästä näin. 1.3 jo. Aivan loistava. Ja Norriskin menee Hamiltonista ohi. Mitä siellä Hamilton tapahtuu? Näkee vaan tuolla vasemmalla, kun Norris ja Hamilton vaihtaa paikkoja. Ei herra jestas. Hamilton 5. Kyllä nyt pitää vaan ajaa omaa kisaa. En mä nyt Hamilton rupea olemaan niin kaukaa, että en mä voi auttaa sitä millään tavalla. 2 sekuntia. Verstappen. Siis toi äijä on ihan ylivoimainen oikeesti. 5 tilalta 3 kierroksessa toiseksi. Tää oli niinku se, mitä mä Hamiltonilta ootin. Et jos se olisi pystynyt samaan, niin sit mä olisin vaan päästynyt sen menee ja mä olisin suojelusta tossa, mut ei. Verstappen saa silloin varmaan ihan hullu pase. Nyt pitää 1.8 sekuntia. Ei saada päästä Verstappenin DRS. Nyt pitää ajaa hyviä kierroksia. Tsunoda taistelee Verstappenin kanssa. Hetkinen, Red Bullit rinta. Tää on kyllä epärealistista. Russell meni Verstappen yhtäkkiä 4. Mitä siellä takaa tapahtuu? Mielenkiintoista. Siellä on hirveet myllyt. Hui kun menipä läheltä seinään. Nyt oli ihan aikaa jo linja. Sarjahan muuttuu kohta Tammenpää-mestariksi. Mutta kattokaa nyt. Tsunoda ja Russell. Koko aika toi 2. ja 3. paikka taistelee. Se meinaa sitten, että mä pääsen vaan karkuun enemmän ja enemmän. Tää pelaa niin hyvin mun käsiin tällä hetkellä tää kisa. Ei nyt meni leveä. Mitä? Olis mä kattonut liikaa rengasta? Ne haluu 2 stopin. En mä nyt 2 stopilla mene. Ei mulla mitään tarvitse mennä 2 stopilla. Okei, muuta on varmaan ruveta säästää enemmän rengasta. Onks mä ottanut liikaa? Ei kyllä tunnu sieltä. 40% takaa, 31 edestä. Mikä mun pitstoppo oli? 25 kierrosta. Ne halus, että mä menen ensi kierroksella ja mun alkuperäinen oli 11. Jos ne on 6 kierroksessa mennyt 40, niin se 11, niin se on kyllä aika raffi, mutta kyllä mä pystyn siihen. Se on jännä. Japanissa 105 vaikeustaso, niin
Mä olin niinku selkeä. Mä olin just vähän hitaampi kuin noi kaikki edes olevat Hamilton TMS. Mut sitten mä laitan seuraava kisa 104, niin nyt tää on niinku silkkaa dominointia tällä hetkellä. Mutta toisaalta eri rata, niin ajit on aina vähän eri koulusia kanssa. Ja me saatiin se moottori-upgrade. Se voi olla, että meidän autokin vaan sopii tänne paremmin. Missä se Hamilton nyt on? Teammate status. Okay, so we're leading our teammate by 5.5 seconds. 5 sekuntia. They're on old mediums now, and you're going to be on hards next time. Gap to your teammate behind. Ei, ja 6.6 just kun näitä seconds. käy. Just kun näitä käy. Herra jestas. Onneksi mä sain kiinni. Oikea taka on nyt pahas jamas kyllä. Joo, rupee luistaa auto. Nyt pitää olla varovainen. Okay, we've got a Safety car! Mitä safety cars out. Keep an eye on the delta. We Jarrutin niin kovaa, to avoid a penalty. Slow Okei, hei, down, nyt varikolla. maintain Nyt varikolla. positive delta. Ehdottomasti. With the safety car out, this is a good opportunity Turpa to kiinni. pit. We'll be a bit longer than No planned shit. on the next tires. Anna but we mun can make it puhua! back. Just remember, we'll probably lose track position. Box this lap. Box this lap. Copy that. Box this lap. Box this lap. Pitting this lap then. Come into the pits at the end Inssi of on this ihan lap. pihalla. Noni, kamo. Mistä mä käänsin sisään? En mä edes muista. Okay, Lewis is in for his stop. Noni, kamo. Hamiltonkin tulee. Kaikki tulee. Toivottavasti mä jään jumi. Okay, Kamo, that's pääsi it. hyvin. Go, Loistava. go, go. Pakko pitää tää Perfect ykkös sieltä job on olla. the turn in there, Vitsi mä mate. pelkäsin, että mä Looks like a nice jään stop tonne. time. We're happy with that one. Jumi. Huhhuh. Okei, nyt tuli mielenkiintoista. You only have to stop once now. Kaikki One pysähtyy stop nyt. left. Mitä? One stop left. Ei kyllä näillä hardeilla mennään loppuun, Inssi. Tää on niin nää Ferrari-taktiikat. Onneksi täällä on nyt joku, jolla on vähän järkeä päässä. Tää on paha. Mä en oo ennen tässä pelissä ajanut safety carin takana. Pitääkö tässä tietää jotain? Teammate status. Teammate status. Okay, so we're leading our teammate by 2.3 seconds. Okay, they're on fresh hards. Monesti ne on? They're sitting in 7th. 7. Ai, Hamilton on pudonnut nyt Pariisin autolla varikolla. Mut se voi olla, että noi tossa ei kaikki tullut varikolla. Russell laittoi softit, Verstappen laittoi mediumit. Ne ei mene loppuun asti. Russell ja Verstappen ei mene loppuun asti. Piastri on out of the session. Piastri ulkona. Todella hyvä. Norris on hardeilla. Eli minä ja Norris mennään loppuun asti. Tästä tulee meidän välinen taistelu nyt. Ikävää nyt, että se gappi, mikä mulla oli tossa Okay, 2 we're coming sekkaa, up ei to oo the enää. safety car now. Do not pass it. You are the leader. Follow No the safety shit, mä en car. ohita sitä turva-autoa. Siis tää on niin näitä water is wet kommentteja. Siis Ferrari Inssit ihan yhtä pihalla tässä pelissä kuin Irles. Kyllä minä vastaan Norrikset haisee. Ehkä se Hamiltonkin pystyy sieltä tulemaan sitten stoppeen jälkeen. Kuka tietää? Tulee mielenkiintoinen kisa. Jos Verstappen ja Russell nyt on ihan jäätävän nopeita, niin no ei ne kyllä tuu. Vaikka ne pääsis kärkeen, niin niitä pitää vielä pysähtyä, niin ei, ne on vaan liian kaukana. Mutta ne voi auttaa hämminkin. Speed it up, safety car. Safety car needs to drive faster. Ei tuu vielä tällä kierroksella sisään, okei. Okay. Okay, the Ai safety tulee, car's okei. coming in this lap. We'll be pacing the field in sector 3. Make sure to respect the delta until the safety car's into the pit Miten tää lane. tehdään tää? Onko se sit kun tulee se vihreä lippu, niin sit mennään vaan. Vitsi kun mä en ikin tehnyt tätä tässä pelissä. Noniin, hanaa vaan. Hyvä ulostulo tosta. Eiku ei pysty. Okei. Okay. Nyt pystyy. Noniin, sit hanaa. Joo, Norris jäi. Loistava. Norris nukkuu ihan täysin. Nyt pitää katsoa. Takaa tulee Verstappen, Russell. Pehmeämmillä pyörillä. Ne pysähtyy vielä kerran, niin ne voi käyttää paljon enemmän nyt tässä kohtaa. Norris jäi heti. Ihan, mitä se nukkuu tossa lähössä? Verstappen toinen jo. Kyllä mä luulen, että Verstappen tulee mennä kärkeen, me ei voida sille mitään. Se tulee noilla mediumeilla ihan jäätävää kyytiä. En kyllä tiedä, mitä on miettinyt Red Bull ja Mersun tallit. Ei oo kuitenkin montaa kierrosta maaliin, niin kyllä nyt hardeillakin pääsee loppuun asti. Jaha, ja Verstappen. Max Verstappen takana, niin jollain vähän puutti tutisee, mutta ei meillä. Joo, Verstappenin siipi auki. Voi olla kyllä vaikea nyt pitää se takana. Kunhan nyt ei käy mitään kolaria. Se nyt on se huonoin, mitä voi käydä. Se saa siiven auki tähän. Russellkin tulee softeilla sieltä. Nyt tää kisa eräs henkiin nyt. Piastri has just set the fastest lap of the race. Mutta en mä nyt sitä niinku... En mä nyt sitä ilmaiseksi päästä. Kyllä sen pitää tehdä se ohitus. Mitä pidempään mä voin pidättää nyt Verstappenin, sitä huonompi sen 2 stoppin pysähdys kyllä on ja sitä kauemmas se vajoo. Kyllä me ehdottomasti pidetään Verstappen takana. Se voi putoa jopa pisteeltä pois oikeesti, jos me pidetään se pitkään tässä näin.
Okay, Se mate. pysähtyy vielä. Verstappen behind you now. It is critical for our race that we keep them behind, please. Inssillä on sama fiilis. Verstappenia saa päästää ohi. Selkeä. Okay, well, it wasn't to be this time, but not to worry. There's a long way to go in this race, so let's focus. Jes, mä sain siiven auki. Oli muuten taktinen ohi päästä. Noniin, ja siivel takas ohi. Loistavaa, just näin. Pitää kans katsoa, että meillä jää tuota patteria, koska Norrista vastaan me kisataan pelin voitosta. Tää on nyt kyllä tää on vähän huono, että mä kulutan renkaat kanssa taas, kun mä taistelen tätä Verstappenia vastaan. Vähän enemmän kuin Norris kuluttaa tossa vaan, kun se seurailee tilannetta. 20. Tää on se kohta, missä tulee aina. Annetaan sille toi, joo, päästetään se ohi, mä otan DRS, menen taas ohi. Nyt. Okay, focus. We need to stay on form. Joo, ei mä hönäytän Verstappen nyt ensin, ei mitään hätä. Päästetään ohi ja sit tullaan Dersille. Pikku overtake tähän. Imu, just näin, siivellä. Ai että! We're approaching the pit window and Ota you're gonna be on siitä. mediums. Norris Gap to your nopein kierros. teammate behind, 9.3 seconds. Hamilton pudonnut 9 sekunnin päähän. Mitä siellä Hamilton tapahtuu? 19% jo oikea taka. Ei oo montaa kierrosta vedetty. 9 kierrosta pitäis taistella vielä. Norriskin on tässä samassa. Tulee vaikea voittaa tää kisa. Se näytti helpolta se ekat 10 kierrosta, mutta se oikeasti turva-auto oli huono meillä. Ja nyt kun mä oon taistellut Verstappenia vastaan, käyttänyt enemmän kumia vielä, niin... No, taistella. Kuitenkin pitää miettiä M-sarjaakin. Mitä oikeesti... Verstappen voi putoa pisteeltäkin vielä. Mitä kauemman me pidetään se tosta takana, sen parempi. Se tulee taas varmaan sen siivellä. Oho! Herra jestas mitä vääntöä Verstappenille ja Norriksen. Nyt rupeaa olemaan varmaan se crossover, että meidän hardit on paremmat kuin noi Verstappenin mediumit. Joo, Verstappenin mediumit on kuolemassa nyt. Nyt vaan oikeesti. Nyt. Jos me saadaan nyt eroa tähän. 1.1. Yes. Nyt isketään. Nyt käytetään meidän energiaa. Meillä on 80% batteri. Nyt isketään tähän. Toivotaan, että Verstappen pitää Norris tossa takana ja... Sillä aikaa me saadaan tähän ero. Saadaan Norris pois DRS, Verstappen pois DRS. 1.5, just näin. Jes, sain 1.6 Verstappeni. Tää on tosi hyvä. Nyt vaan pitää toivoa, että Verstappen pystyy pitämään tuota Norrista. Verstappen varikolla. Kisan nopein kierros. Inssi haluaa, että mä tuun varikolle tällä kierroksella, mutta en todellakaan tulossa varikolle. Nyt mennään hardeen loppu. Kestää helposti. Joo, kyllä. Box this lap, please. Box this No, lap. no Ferrari strategy. Ferrari ei pilaa muraa ensimmäistä voittoa. Se ei tuu tapahtumaan. Omaa settiin nyt vaan. Duhani 3. mediumeilla. Ihan mitä täällä kisassa tapahtuu. Ja Norris varikolle. Jes, 6 kierrosta maaliin. Ja seuraava auto on 20 sekunnin päässä. Kaikki muut vetää 2 stopin taktiikan. Paitsi minä. Mitä täällä tapahtuu? Mitä noi AI tekee? Miksi ne ei vedä hardeilla? Nyt mä voin mennä ihan... Nyt mä voin säästää, oikeesti. Nyt mä voin säästää. 19 sekuntia Verstappenin kakkosena. Miksei jengi vetänyt oikeesti yhdellä stopilla? Käsittämätöntä. Katsotaan kuinka nopeasti toi Verstappen saa kiinni, mut 6 sekuntia. Sen pitäisi saada 3 sekuntia per kierros mua kiinni. Kyllä ensimmäinen voitto tulee nyt. Ei vaan mun ajovire pilata. Tähän turva-auto niin olis kyllä luikin. No se olis vähän ikävä keissi. Abu Dhabi 2021. I can't box. 23.20. Verstappen 9 sekunnin päässä. Kyllä se hirveätä kyytiä tulee sieltä. Siis se taisi oikeesti, ne kierrokset, mitä mä pidin Verstappenia mun takana, niin ne pelas mulle tämän voiton. Jos mä olisin mennyt sen mun ekan ajatuksen mukaan, että mä olisin yrittänyt vaan seuraa Verstappenia, niin se olisi päässyt karkuun ja se olisi tällä hetkellä ihan mun perseessä kiinni 2 stopilla. Että. Mä olin siis ihan varma, että muutkin vetää one stoppia. Sitten tossa olisi ollut paljon autoja välissä eikä sit olisi ollut mitään. Teammate status. Gap to your teammate behind, 31.6 seconds. Mä oon 30 sekuntia Hamiltonia edellä. They're in 12th. Time last lap, 1:34.9. Hamilton on 12! Mitä? Ei voi olla totta. Ei mä voi Hamiltonille pelaa mestaruutta, jos se tämmöstä ajoa vetää. Siis minkä farssin pöytään laittaa Lewis Hamilton Jeddassa? Siellä 12. Ruuki tallikaveri jo. Mitä nyt? Miksi takasiipi on punaisella? Hei! Nyt Ferrari. Ai DRS ei toimi. No onneksi ei joudu taistella kisan voitosta.
DRS ei toimi. No ei kuitenkaan mitään sen pahempaa. Okay, you just started the final lap of the Viimeinen race. Final kierros. lap. Uran ensimmäinen voitto on tulossa. Mä haistan sen. Ja Erik Tauvenpää. F1-uran ensimmäinen voitto. Hei! These days, there's no guarantee they're gonna last forever. Enjoy them as long as they last. I love you guys. En rakasta Ferrari. Ne yritti pilaa mun voito. Absolutely awesome. Just amazing, mate. Well done. Come on. Grazie ragazzi. Vai mikä se? Ura ensimmäinen voitto. Tuntuu hyvältä. Dominoiva esitys. En kertaakaan ollut millään muulla paikalla kuin ykkösenä. Koko kisa ajan. Aika ajois paalu. No Verstappen tuli kerran ohi, vai pari kertaa, mutta kuitenkin saatiin se heti takaisin. Ja tallijuhliin. Hei! Come on! Russell onnittelee. Ei tuu Verstappen onnittele, se on suolainen. Ei näy missään miestä. Mut miten me estetään Verstappenin mestaruus? 10 kisan kausi, 3 kisaa ajettu. Verstappen on ollut ykkönen ja toinen. Tuo kännykällä, ei Onko influencer? YouTube-vlogi. Kannu, no ota nyt se kannu. Mikä peukku? Mikä peukku? Kannu ilmaan nyt. Ja tiimi on haipees, tulokas kuski. Ferrari, italialaismedia kirjoittaa, että kannatti ottaa riski. Joo, alkukaudella on näkynyt virheitä. Mua oltiin jo monottamassa 2 kisan jälkeen, mutta kyllä se siitä sitten. Kyllä se lähtee ja nyt oli vakuuttava viikonloppu. Yksi auto tuhottiin praktisessa, mutta sen jälkeen niin pelkkää dominointi. Eihän siellä ole Maxi edes podiumilla. What? Mitä? Missä on Max Verstappen? Missä on Max Verstappen? Mitä on tapahtunut Max Verstappenille? Mitä? Hamilton noussut 8. vielä viimeisellä kierroksella. Mitä on tapahtunut? Missä on Max Verstappen? Kolaroiko Verstappen viimeisellä kierroksella? Max Verstappen DNF! Mitä? Ei voi olla totta. Mitä on tapahtunut Max Verstappenille? Tää on ihan pakko käydä katsomassa. Verstappen. Kääntää jo viimeiseen mutkaa. Mitä? Verstappen. Tuleeko... Päällä tulee ruutulipu yli. Onko hylätty Max Verstappen? Mitä tapahtuu? Nyt on hämmentävää settiä. Nyt on todella hämmentävää settiä. Mitä on tapahtunut Max Verstappenille? Kaveri on diskattu. Varas lähtö. Joo, jotain on tapahtunut nyt. Onko... Kaveri sai kuitenkin 15 sekuntia mua kiinni kisan lopussa. Onko laiton auto? Laiton bulli. Skandaali. Nyt on kyllä skandaali. Onko Ferrari käynyt maksaa Fialle? Alright, mutta mielenkiintoista. En tiedä minkä takia Verstappen DNF ei ollut edes DSQ. Todella hämärä keissi. Mutta kuskien pisteet herätti ihan täysin eloon. Lando Norris ottaa paikan Drivers Championship johdosta. Mulla on 33 pistettä. Mä tällä voitolla ja Piastrin keskeytyksellä nousin jo 3. Hamilton on musta 9 pistettä. Siis mäkin on vaan 18 pistettä MM-sarjan johdosta. Mitäs tallipisteessä? McLaren eka. Me ollaan tallipisteitäkin kärjestä vaan 27. Tää oli kyllä loistava viikonloppu, varsinkin ton Verstappenin diskauksen takia, vai mikä ikinä toi nyt oli. Noniin, sit vaan Ferrarin tää auton kehitys pitää pysyä samana, ja toi Verstappenin DNF nyt avastan pelin ihan täysin. Mestaruudet on mahdollinen, tallimestaruus mahdollinen, Hamiltonille mestaruus mahdollinen, jopa oma mestaruus on mahdollinen. Hamiltonin nyt pitää vaan saada kyytiin. Mikä kisa on seuraava? Season break. Okei, no otetaan itse asiassa vähän simulointia tähän näin, katsotaan mikä se seuraava kisa on. Mä haluan tietää se. Olisiko jopa ehkä Monaco? Se on muuten ihan sairas. Hyvä auto suorilla. Mä laitan nyt vähän aerodynamicsia lisää, eli siipeä. Siipeä ehdottomasti, tosta noin. Joo, tosta näkyy. Monaco on seuraava. Tosta lisää siipeä Monacoa. Yes, pitäisi kehittää meidän autoa hyvin. Mitäs muuta? Siitä lisää poweria. Kato. Tän takia me oltiin Jeddas näin hyviä. Meillä on formuloiden paras moottori. Menee Bing Wing läpi, loistavaa. Nyt on mielenkiintoista nähdä, kuinka hyvä meidän auto on sitten ennen Monacon kisaa. Ja Monacon kisa tulee sitten olemaan semmonen, että terve. Kuitenkin ilman flashbackkejä, kun mä vedän, niin seinät on lähellä Monacossa. Jedda on vaikea, mutta Monaco on kyllä vielä vaikeampi. Vaikka oli päivityksiä, niin me ollaan silti 4. paras auto. Ja Monacosta tulee varmaan vaikea, koska meidän auto on parhaimmillaan suorilla.
Meillä on paras auto suorilla, mutta sitten ei niin hyvä mutkissa, joten Monaco ei nyt välttämättä, ei ole kyllä samaa odotusta Monacoon, kun on. Kun oli tuohon Jeddah. Mutta sitten Monacon jälkeen tuolla Kanadaa, Silverstonea, Monzaa. Siinä on 3 rataa, missä mä luulen, että me tullaan olemaan tosi kovia. Mutta sitten niin kuin Monaco, Espanja vähän 50-50, Unkari, Brasilia, ne tulee olemaan sitten vähän vaikeampi. Mutta hei, kiitos kun katsoitte. Mä jätän tän tähän. Jatketaan sitten Monacossa.